Voutilainen oikealla lähettää keskustaan Kaufmanille. Voutilainen uudestaan palloa, keskitys maalle, siinä Honka ensimmäinen paikka, pääseekö sieltä Honka viimeistelemään avausosumaan, ei pääse. Siinä oli Janssenilla sauma, sitten lähtee seuraava laukaus ja siinä on myöskin tämän ottelun ensimmäinen osuma. Janssen kääntynyt pallon kanssa, hyvä pystypallo Modestulle, Sadiku on keskustassa, sinne pelaa Modestu, Sadiku jatkaa ja Honka siirtyy 2-0 johtoon, olipa hienosti pelattu nopea hyökkäys. Aika kivulian näköistä sinne kentän pintaan. Modestu, mutta Hongan tilanne jatkuu. Nyt on Voutilaisella paikka. Voutilainen enää hakee jalkaa vapaaksi. Pääsee sieltä viimeistelyä yrittämään, niin ei se uppoaa. Markus Uusitalo jalan kautta verkkoon. Ja nyt kuitenkin Hongalla seuraava mahdollisuus on tästä tuikata neljäs osuma. Ja näin myöskin tapahtuu. Honka siirtyy 4-1 johtoon. Ja loukkaantumisensa jälkeen ehti esiintyä kakkosen pelissä Honka Akatemian kanssa viikko sitten. Nyt seuraava paikka tulossa. Pallo maalin eteen ja siinä on Hongan viides osuma.